Marttyyrien ääni on vainottua seurakuntaa palveleva yhdistys. Tervetuloa Marttyyrien ääni -podcastiin mukaan. Tällä tavalla alkumusiikin kautta päästään käynnistelemään uutta Marttyyrien ääni -podcast-jaksoa. Tervetuloa mukaan tälläkin kerralla. Ollaan jo pitkällä täällä huhtikuulla ja katsotaan, miten tästä tilanteet etenee. Tämä huhtikuuhan on meille tietysti aika tämmöinen tylsä varmaan monella tavalla, koska ei voida paljoa mitään tehdä tämän koronaviruskaranteenin johdosta. Tietenkin ollaan kiitollisia siitä, että valtio hoitaa hyvin näitä tilanteita, mutta tämä kuukausi on vielä varmaan tämmöinen verrattain ennustettavissa oleva sen puolesta, että kuinka paljon on ystävien kanssa kontaktia tai perheenjäsenten kanssa kontaktia oman kodin ulkopuolelta, mutta kaikki varmasti odotamme, kun kuuta nousevaa tuota ensi kuukautta, toukokuuta, että mihin asiat sitten kehittyvät ja kuinka kauan meillä nämä karanteenit ovat sitten päällä. Totta kai myöskin vähän se ikäkin vaikuttaa siihen, että mitkä tulevaisuuden kuviot sitten näissä karanteenin lopettamisissa sitten on. Joka tapauksessa meillä on tänään syytä iloita, koska meidän ilon ei tarvitse perustua tämänhetkisiin tilanteisiin, että kuinka paljon on rahaa pankissa tai kuinka paljon on ystäviä Facebookissa tai mitään muutakaan, vaan meidän ilo voi perustua siihen, että Jeesus Kristus on 2000 vuotta sitten kuollut meidän syntiemme puolesta ristillä, ja mikään virus eikä mikään vaikeus ei poista tätä tosiasiaa eikä tee sitä tyhjäksi. Ja sen takia kiinnittäkäämme tänäänkin katseet näihin valtaviin Jumalan sanan totuuksiin ja todellisuuksiin, jotka ne saa meissä varmasti semmoista oikeaa iloa aikaiseksi. Koska olisi tämä nyt aika onnetonta tämä kristityn elämä, jos tämä ilo olisi aina vaan siitä kiinni, että kuinka hyvin meillä ulkoisesti menee. Se on mun mielestä, se olisi kyllä sääli, koska sitten meidän onnellisuutemme olisi hyvinkin ailahtelevaista, että tänään voi mennä hyvin ja ensi viikolla voi mennä aika huonosti. Vaan kyllä se on niin, että me saadaan perustaa meidän onnellisuus ja ilo siihen, mitä Jeesus on ja mitä hän on tehnyt ja mitä hän edustaa. Ja me saadaan olla ikuisuus eräänä päivänä tämän ihanan Kristuksen kanssa. Tässä jaksossa meillä on erittäin hyvä ja innostava haastattelu Petri Nuotiosta. Sari Palomäki, Marttyyrien äänen työntekijä, on tehnyt meidän kenttätyöntekijästä Petri Nuotiosta tämän haastattelun. Ja se on tehty puhelimen välityksellä ja se on erittäin mielenkiintoinen haastattelu. Itse tunnen Petrin jo vuosienkin takaa ja ollaan Petrin kanssa yhdessä kokouksia pidetty, ja täytyy sanoa, että tämä haastattelu, vaikka Petrin todistusta olen kuullut, niin kyllä täytyy sanoa, että ei jätä kyllä kylmäksi tämä haastattelu, joten päästään kohta kuuntelemaan Petrin haastattelua Sari Palomäen tekemänä. Ennen sitä meillä on näitä uutisia, ja lähdetään uutisista tuosta ensimmäisestä liikenteeseen. Pakistanin kristityiltä on kielletty ruoka-apu, ja meillähän oli viikko sitten tästä vastaavasta tilanteesta nyt jo uutisointia, joten tämä liittyy sitten varmasti myös näihin edellisiin asioihin tai on linjassa tämän kanssa, mitä me ollaan jo täällä uutisoitu. International Christian Concernin tietoon on tullut taas uusi tapaus Pakistanissa, jossa kristityiltä kansalaisilta on heidän uskonsa tähden evätty mahdollisuus saada tukia. Tapaus on jo kolmas ICC:n dokumentoiva tapaus syrjinnästä, joka on lähtenyt siitä, kun Pakistanissa on ryhdytty toimiin koronavirusta vastaan. Sunnuntaina 5. päivä huhtikuuta yli 100 kristityltä perheeltä Sandhakelan kylässä Pakistanin Punjabin provinssissa kiellettiin ruoka-avun saaminen. Paikallinen muslimi ja ihmisoikeuksien puolesta puhuja Shaka Kel Ahmed kertoi ICC:lle, että Sheikh Abdul Halem Hamid, paikallisen moskeijan pappi, päätti, että ruoka-apu jaettaisiin vain muslimiperheille. Kylän hallintokomitean keräämän avun oli tarkoitus tulla jaetuksi kaikille kylän perheille, jotka sitä tarvitsevat. Sheikh Hamid ei kuitenkaan sallinut yhdenkään kristityn perheen saavan tätä avustusta, kun se jaettiin.
Ihmisoikeusaktivisti Ahmed nousi protestoimaan muslimijohtajan toimia vastaan, antaen äänensä kuulumiin. Näitä protesteja ei kuitenkaan kuultu. Tuomitsen tämän kylän muslimiveljen epäinhimillisen ja syrjivän toimeenpanon ja seison tukemassa kylän köyhää kristittyä väestöä, Ahmed kertoi ICC:lle. Ryhmä samanmielisiä yksilöitä keräävät nyt lahjoituksia avokätisiltä vapaamielisemmiltä muslimeilta ulottaakseen ruoka-avun maan haavoittuvien kristittyjen hyväksi. Maaliskuun 21. päivä lähtien Pakistanin viranomaiset ovat asettaneet maan karanteeniin hidastaakseen koronaviruksen leviämistä. Tämä toimenpide on merkittävästi vaikeuttanut maan köyhien ja haavoittuvien yhteisöjen elämää, mukaan lukien Pakistanin uskonnolliset vähemmistöt. Noin 45% Pakistanin väestöstä elää köyhyysrajan alapuolella. Karanteenin tähden monet työt ovat lakanneet ja se on johtanut paikoin nälän hätään ja päivittäisen elannon puutteeseen. Eli näissä monissahan meillä toimii ICC tai joku muu kristillinen uutistoimisto lähteenä. Nämä eivät ole suoria käännöksiä, vaan nämä ovat lähteiden perusteelta tehtyjä editoituja uutisia. Haluan vielä tässä täsmentää. Pastori vankilaan Laosissa on seuraava uutinen. 9. päivä huhtikuuta on tullut uutinen WOM Contactsin kautta, jossa kerrotaan, että viime kuussa 34-vuotias seurakunnan työntekijä Sin rukoili seurakunnassaan Laosissa ennen sunnuntai Jumalan palvelusta, kun viranomaiset saapuivat pidättämään hänet. Laosin turvallisuusviranomaiset kävivät ensin Sinin kotona ennen kuin saapuivat seurakunnan tiloihin viedäkseen hänet kuulusteltavaksi. Viranomaiset vaativat hänen allekirjoittavan dokumentin, jonka mukaan hän ei saa enää johtaa seurakuntaa tai pitää kokouksia kotiseudullaan. Sin kieltäytyi antamasta allekirjoitustaan ja hänet vapautettiin. Kuitenkin samana päivänä hänet otettiin ajoneuvon kyytiin. Hänen perheensä ei tiennyt tästä mitään. Hänen perheensä huolestui ja otti yhteyttä paikalliseen seurakuntaan saadakseen apua hänen paikantamisekseen. Lopulta heille selvisi, että Sin oltiin pidätetty ja viety paikalliseen vankilaan. Myöhemmin hänet siirrettiin Savannahketin vankilaan, jossa hän on edelleen. Marttyyrien ääni työskentelee Sinin ja hänen perheensä hyväksi, voidakseen auttaa heitä tässä tilanteessa. Joo, eli tämä Laosin tilanne on myös hyvin hankala ja Laosissa tämä vainon systemaattisuus on vähän hankala sanoa, koska se ei ole ihan niin voimakasta ja systemaattista välttämättä kuin monissa vainotuissa maissa, jossa vaino on ikään kuin valtion organisoimaa tällään suuressa määrin, mutta Laosissakin näitä tapauksia koko ajan esiintyy ja halutaan muistaa Laosia kyllä rukouksin, että Jumala voisi varjella omiansa tuossa maassa ja myöskin, että evankeliumi kaikesta huolimatta saa menestyä. Lasten raamattujen painajille vankeutta. Tämä on ICC:n uutinen, joka on tullut 8. päivä huhtikuuta. Siinä sanotaan, kaksi kristittyä lasten raamattujen painattajaa pidätettiin Kiinan Guangdongissa viime vuoden lopulla. Nyt heitä kohtaa rikosoikeudelliset syytteet sekä vankeus. China Aidin mukaan vuoden 2018 maaliskuusta lähtien Liang Rurui sekä Zhu Guodong Guangdongin provinssista ovat painattaneet lasten raamattuja Tang-nimellä kutsutun kristityn pyynnöstä. Tangille on tehty jo 7000 kopion verran näitä raamattuja. Marraskuussa 2019 paikalliset viranomaiset Shongzhanin kaupungissa tekivät tarkastuksen painotaloon, takavarikoivat 8176 painettua kirjaa. Pian sen jälkeen Liang Ruiru pidätettiin poliisin toimesta ja hänestä saman päivän aikana maksettiin takuut. Zhu Guoging pidätettiin jouluna. 24. päivä maaliskuuta Liangia ja Zuhia kohtasi viralliset syytteet, joiden mukaan he rikkoivat maan säädöksiä sekä osto- ja myyntimääräyksiä. Heitä syytetään laittomasta taloudellisesta toiminnasta. Suositeltu tuomion pituus Liangille on 8 kuukaudesta 3 vuoteen ja 2 kuukauteen. Myös noin 2800-4200 USA-dollarin sakko kehoitettiin maksamaan. Shuija myös mitä todennäköisimmin kohtaa sama tuomio ylimmältä syyttäjältä. Eli marttyyrien äänihän on tätä lasten raamattuprojektia ollut tekemässä myös Kiinassa, ja tämä on nyt hyvin mielenkiintoista sitten nähdä, että
kuinka paljon tämmöiset lastenraamatun painattamisongelmat sitten nousevat esille tulevaisuudessa. Rukoillaan, että Jumala voisi varjella ja pitää ovet avattuna niin, että noita lastenraamattuja siellä Kiinassa pystyttäisiin painattamaan edelleen niin, että niitä saataisiin sitten maasta käsin levitettyä kansalaisille. Se olisi tietenkin optimaalinen tilanne. Boko Haram on hyökännyt karanteenista huolimatta. ICC on tässä uutisessa kertonut tästä tilanteesta, tämä on julkaistu 8.4. Monien ihmisten pelätään kuolleen 6. päivä huhtikuuta Adamawan osavaltiossa Kirchingan kylässä Nigeriassa. Hyökkäys oli Boko Haramin toteuttama. Hyökkäjät tulivat Sambisan metsästä, joka on pitkään ollut Boko Haramin tukikohtana, siitä huolimatta, että hallitus on väittänyt siivonneensa sen useaan kertaan. Hyökkäys toteutettiin siitä huolimatta, että koronaviruksen takia Nigeria on karanteenitilassa, joka estää ihmisten liikkumisen. Paikalliset asukkaat kertoivat paikalliselle uutistoimistolle, että hyökkäjät saapuivat illalla ottaen haltuunsa autoja ja moottoripyöriä, jonka jälkeen he alkoivat ampua kyläläisiä. Myös monia liikeyrityksiä ja taloja poltettiin. Hyökkäys saattoi toimia myös varastojen täydennysoperaationa terroristeille. Eräs paikallinen sanoikin nähneensä terroristien ottavan kyseisiä tarvikkeita kylästä mukaansa. On mahdollista, että hyökkäjät pyrkivät toteuttamaan edellä kuvatun kaltaisia iskuja, koska se mahdollistaa heille ruoan, lääkkeiden ja vaatteiden hankkimisen. Vaikka hyökkäjät onnistuivatkin tappamaan ihmisiä ja tuhoamaan kylää, niin paikallisten mukaan armeijan joukot reagoivat myös nopeasti, jonka takia myös koko kylä ei tuhoutunut. Usein hyökkäykset ovat ohi ennen kuin armeija saapuu paikalle. Tämä saa aikaan epäluuloja armeijaa kohtaan, että he joko hyväksyvät hyökkäykset tai eivät vain halua pysäyttää niitä. Rukoilkaa, että hyökkäykset loppuisivat ja koronaviruksen eteneminen ei pahentuisi hyökkäysten aikana. Viimeinen uutinen, meillä on taas kerran ICC:n uutinen, Turkki toisena ihmisoikeusrikkomuksissa. 7.4. on tämä uutinen julkaistu. EU:n viranomaiset ovat julkaisseet vuosittaisen raportin, jossa listataan kriteerit, joiden mukaan European Court of Human Rights, eli ECTHR, pyytää valtioita toimimaan ihmisoikeuksien takia. Vuoden 2019 raportti paljasti, että Turkki sijoittui toiseksi huonoimmaksi valtioksi kriteerien noudattamisessa ainoastaan Venäjän jälkeen. ECTHR langetti Turkille 2 170 000 euron sakot ihmisoikeusrikkomuksista. Turkki on ilmaissut halunsa liittyä EU:hun. Tämä kuitenkin vaatii määrättyjen standardien täyttymistä, joihin kuuluu ihmisoikeudet ja uskonnonvapaus. Turkin liittymishalusta huolimatta se on siirtynyt aina vain kauemmaksi näistä standardeista. Turkissa on yleistä, että tehdään valitus ECTHR:lle, mikäli Turkin omat tuomioistuimet eivät onnistu käsittelemään ihmisoikeuskysymyksiä asiaan kuuluvalla tavalla oletettujen uhrien mielestä. Näin ovat toimineet myös useat uskonnolliset vähemmistöryhmät, jotka ovat vedonneet ECTHR:ään, kun heidän oikeusprosessinsa ei ole edennyt. Uusi raportti paljastaa, ettei Turkki ole kiinnostunut ihmisoikeuskriteerien huomioimisesta asiaan kuuluvalla tavalla. Tosi sääli, koska Turkkihan maantieteellisesti tietenkin on niin lähellä EU-aluetta ja he on pitkään tietysti EU:hun pyrkinytkin, mutta toisaalta on tosi mahtavaa, että viranomaiset EU:n puolelta näkee tämän tilanteen oikealla tavalla, että tämmöiset ihmisoikeusrikkomukset ja loukkaukset täytyy ensin loppua, ihan niin kuin että valtio puuttuu tämmöisiin asioihin ennen kuin pystytään sitten antamaan tämmöistä EU:n jäsenyyttä Turkille. Tässä on hienoa, että tällaiset kansainväliset toimijat ottaa oikeanlaisen asenteen näihin ihmisoikeusrikkomuksiin, koska maan sisällä me ymmärretään, että siellä esimerkiksi nämä uskonnolliset vähemmistöt on niin heikossa asemassa, että tuossa muslimienemmistöisessä maassa heidän oikeusturvansa on verrattain pieni. Ja tämän takia halutaan muistaa rukouksi myös Turkin kristittyjä ja Turkin seurakunta, että he saisivat siellä palaa Jumalan tulta kaikista näistä sammutuksista huolimatta.
Tällaisia uutisointeja meillä on ollut tällä viikolla tapetilla. Nyt mennään kuuntelemaan Petrin haastattelua, jonka on toimittanut Sari Palomäki. Petri Nuotio, sinä olet ollut marttyyrien äänen palveluksessa jo 5 vuoden ajan, eikö niin? Joo, kyllä, pitää paikkaansa. Joo, sinä olet kiertänyt monissa eri seurakunnissa ympäri Suomea, mutta tällä hetkellä taitaa olla vähän hiljaisempaa sillä suunnalla. Mites on korona-aika sujunut siellä Keuruulla? Joo, kaikkihan oli oikeastaan sellainen, että kova vauhti oli, kokousvauhti oli siinä päällä ja sitten kaikki loppui yhtäkkiä vähän niin kuin seinään sitten. Ja itse asiassa ei se kovin pahalta tuntunut, että mä oon vähän tottunut tämmöiseen eristyksessä olemiseen, että joskus silloin aikaisemmin, kun sairastelin, niin piti olla eristyksessä kanssa, kun oli kaikenlaista lintuinfluenssaa ja muuta liikenteessä, niin sitten aina välillä. Tämä aika on sujunut aika hyvin kyllä, että mä asun vanhassa talossa ja vähän syrjässä, niin täällä tekemistä riittää kyllä ihan hirveästi ja voi sitten vähän harjoitella musiikkia ja keskittyä aivan eri lailla Jumalankin läsnäoloon ja kaikkea semmoiseen, mihinkään sen kiiren keskellä niin hyvin pysty keskittymään. Se on varmaan ollut ihan tervetullutkin tämmöinen pieni pysähdys tässä kaiken kiireen keskellä. Mä uskon, että kovin monelle on. Kyllä varmaan. Se on. Joo, ja on ihan tuossa ollut yhteyksissä joihinkin ystäviin, niin monet on sanonut samaa. Kyllä, joo. Mutta kertoisitko ihan ensi alkuun vähän tarkemmin itsestäsi tai taustaa itsestäsi, että erityisesti kuulijoita varmasti kiinnostaa tietää ensimmäisenä se, että miten sinä olet löytänyt Jeesuksen elämääsi? Niin, mä oon syntynyt tuolla Etelä-Pohjanmaalla metsän keskelle ja saanut elää semmoisen oikein todella hyvän, turvallisen ja kaikella lailla oikein valtavan hyvän lapsuuden ja nuoruuden. Ja lapsena monesti aina silloin, kun oli joku semmoinen iso hätä tai joku, niin äitin kanssa rukoiltiin Jeesusta ja Jeesus auttoi. Ja siinä oli semmoinen valtava hyvä pohja sitten sille, että vaikka nuoruusvuosina sitten nämä taivasasiat unohtui ja sen verran oli ylpeyttä ja kaikkea sellaista, että ei siihen oikein mahtunut nämä taivasasiat niin kuvioihin, että näitä tuli enemmän hävettyä ja sillain, niin sitten kuitenkin sellaisena 20-vuotiaana sitten, niin tuli semmoinen valtava, ihan semmoinen tietoisuus siitä, että mä oon tehnyt väärin ja hävennyt Jeesusta ja monella lailla rikkonut Jumalaa vastaan ja ihmisiä vastaan ja semmoinen syyllisyyden tunto myöskin, terve syyllisyyden tunto. Ja sitten etsin siihen apua ja armoa ja sitten Jeesuksen työ kun menin, niin myöskin löysin armon ja avun sitten. Eli ihan synnin tunnon kautta löytyi se armo ja pelastus. Se, niin kuin se monille ihmisille on juuri näin. No mitä sitten sen jälkeen tapahtui? Sinä olet ollut pitkään, ainakin myöhemmässä vaiheessa, vaikuttamassa hengellisellä kentällä, mutta missä vaiheessa tuli sitten semmoinen niin kuin kutsu lähteä evankeliumin työhön? Itse asiassa heti juuri sen uskoontulon jälkeen aika pian sain hyvin voimakkaan kutsun Jumalan valtakunnan työhön ja sitten evankelioin siellä täällä ja se niin kuin laajeni se piiri siinä ja oli myöskin tämmöisten vanhempien pastorien mukana ja se oli tosi, tosi hyvä juttu, itse asiassa ihan parasta aikaa niin kuin, ja hengellistä kasvuaikaa se, kun on saanut olla vanhempien pastorien seurassa sitten tekemässä työtä ja sitten hain myöskin kouluun sitten teologiseen opistoon ja luin sitten lähetyslinjan ja valmistun sitten Hangosta teologisesta opistosta. Sen jälkeen oli evankelistana joitakin aikoja ja sitten menin nuorisotyöntekijäksi ja sitten toimin myöskin seurakunnan työntekijänä sitten eri seurakunnissa. No mites kun sä olit siellä lähetyslinjalla, niin koitko semmoista lähetyskutsua ihan? Joo, kyllähän mä koin tavallaan, mutta
mutta kuitenkin mun elämä sitten ohjautui sillä, että eihän mä, en mä ollut niin kuin varsinaisesti niin kuin lähetystyössä sillä, kun se ymmärretään, niin mä oon koskaan kyllä ollut. Mutta tota, niin kyllä varsinkin nyt ymmärrän tämän lähetyskutsun aika hyvin sillä, että kun nyt kun on ollut tässä marttyyriäni työssä. Joo, on kuitenkin niin kuin monenlaista tapaa tehdä lähetystyötä. Kyllä, kyllä, joo. Miten sitten, tuota, niin kuin tuossa alussa vähän mainitsit sairauksista, niin sun elämässäsi oli semmoinen hyvin traaginen vaihe. Ja mä muistan, olin kerran eräässä tilaisuudessa läsnä, missä olit puhumassa, ja sä mainitsit siellä tämmöisen vähän niin kuin huumoristisestikin, mutta siinä oli totuuden siemen, että tää on olemassa kahdenlaisia ihmisiä, on lämmin sydämisiä ja kylmäsydämisiä. Ja sanoit, että sinä olet sellainen kylmä sydäminen ihminen, mutta mitä sinä sillä tarkoitit? Joo, itse asiassa se on semmoinen vanha slogani, jota nyt sitten joka puolella on viljelty tuota, sekä itse että muuta. Et sydän on kylmällä paikalla, kun se on Helsingin yliopiston pakastin. ja se on niin kuin konkreettisesti siellä ja sain sydämen ja elämän, koska oma sydän oli kelvoton ja niin tarvittiin, että joku kuoli, että mä sain elää. Niin, reilu kymmenen vuotta sitten siirrettiin sydän Meilahdossa, mutta sitä ennen mä olin semmoinen 10-15 vuotta sairasti hyvin vakavasti. Että siinä sitten sanotaan semmoinen niin kuin 5-6 vuotta niin kuin ihan sitten hengen vaarallisesti sairastin tai sillä, että sitten varsinkin ne viimeiset 4 vuotta, niin siellä oli, saattoi olla monta sydänkohtausta päivässä ja huhhuh. Se oli hyvin semmoista, niin kuin, semmoista todella elämän ja kuoleman rajamailla taistelua. Omat lapset joutui soittamaan ambulanssia monesti ja katsomaan vierestä, että jääkö isä eloon vai ei. Ja se oli kyllä traagista, todella traagista ja raskasta aikaa siinä mielessä. No siinä semmoisena aikana varmaan rukoilee paljon ja etsii Jumalan johdatusta todella paljon ja sitä myös, että mikä tämän kaiken tarkoitus on. Et se on ollut varmaan hyvin, hyvin semmoista lähellä Jumalaa elävää aikaa. No se oli sillä, että ihan niin kuin koko ajan oli niin kuin, piti olla yhteys niin kuin ylöspäin auki ja kaikki turha tai semmoinen, mikä niin kuin, että koko ajan sinne tietysti eli semmoisessa, niin kuin, että halusi pitää niin kuin, lyhyet tilivälit niin sanotusti ja sillä niin kuin, juuret niin lujasti Jumalassa, että niin kuin lääkäri mulle sanoikin, Kiminkin itse asiassa sanoi, että kai sulla on suhteet sinne yläkertaan kunnossa. Joo. Että, niitäkin suhteita voi pian tarvita. hyvä että, neuvo. Lili, kyllä. Joo, että kyllä se sillä on, että tota, niin silloin kun kova myrsky on, niin kaikki turha heitetään laira ylittäjiä. Kyllä se näin juuri on. Miten sitten eräänä päivänä sulle soitettiin ja sanottiin, että nyt täällä olisi sydän sinulle valmiina? Joo, kyllä. Se tuli sitten ihan niin kuin salma kirkkaat taivalta. Siinä meillä piti olla, sydänsiirrokkailla pitää olla laukku pakattuna ja kaikki valmiina. Et sitten kun se tulee se kutsu sinne, niin se pitää lähteä sitten heti. Ja, niin mullakin sitten ambulanssia jo pihaan ja välittömästi lähettiin. Ja niin paljon sitten, kun se vanha ambulanssi kulki, niin ajettiin Helsinkiin. Ja no miten se kaikki sujuu? Et tuliko siinä jotain ongelmia vai sujuuko kaikki ihan siunatusti nyt? Joo, siis se sydämen siirto meni ihan hyvin, mutta sitten mulla tuli keuhkokuume, maksa ja aimatulehdus siinä samalla. Että mä olin sitten kuolemanrajamailla ihan siinä leikkauksen jälkeenkin vielä niin kuin keikuin niin kuin siinä ja tajunnan rajamailla. Sillä, että se oli todella hirvittävä kokemus sillä, että ihan tämä korona-aikaankin, vaikka ei sitä sairautta sillä en hirveästi pelkäisi, niin kuitenkin tehollakin, kun on ollut, mäkin olen ollut elämässäni niin todella paljon, niin ei siinä haluaisi niin kuin joutua. Että kyllä se oli kamala kokemus sit sinänsä, ne, varsinkin nämä komplikaatiot sitten. Mutta sitten kun mä siitä selvisin, niin mähän olin 40 päivää tasan sairaalassa sen sydämen siirron yhteydessä. Ja sitten sen jälkeen on saanut olla niin kuin hyvässä kunnossa oikeastaan siitä lähtien, että ei ollut sydämen kanssa mitään, että on saanut harrastaa ja touhuta ja tehdä työtä ja kaikkia mahdollista. Ja lentää ihan
ilmassakin, että niin kuin se on Niin, yksi sun kyllä. harrastus, joo. Eli Kyllä, itse asiassa mä en oikein sillä niin kuin, ruuhkavuosina, niin sitä ei oikein suonut itselle mitään harrastuksia sillä, mutta sitten tämän sairauden jälkeen, niin kyllä mä sitten innostuin sitten lentämisestäkin. Eli todellakin sait itsellesi jatkoaikaa elämälle. Kyllä, kyllä. Ja kyllä siinä varmaan on semmoinen olo myös, että haluaa ne päivänsä käyttää viisaasti ja hyvin ja nauttia myös elämästä. Niin, kyllä, kyllä, totta kai. Ja tietysti tuollainen jättää niin kuin sillä lailla jäljet, että se niin kuin semmoinen paljon asioita, jotka on oikeasti vakavia ja tärkeitä asioita ja luovuttamattomia asioita. Ja... No sitten 5 vuotta sitten, tai taitaa olla vähän pidempikin aika, niin heräsit sellaiseen todellisuuteen, että maailmassa on 250 miljoonaa kristittyä, jotka kärsivät uskonsa tähden. Miten tämä havahtuminen sinulla tapahtui ja mitä sen jälkeen tapahtui? Joo, se oli ihan sillä, että kun mä lähdin tähän marttyyreni työhön, niin en mä hirveästi ollut tiennyt, sitten kyllä mä niin kun, on mun tieto, että vainoja on, mutta koskaan en ole niin kun, ollut oikeasti niin kun, tajunnut sitä, että miten laaja ja valtava asia tämä on. Ja kyllä se oli toisaalta se oli hirvittävä paikka, kun sen sitten tajus, että todellinen tilanne todella on, että suurin osa maailman kristitystä elää vainojen alla, 70% ylittäkin tällä hetkellä. Oliko se jossain tilaisuudessa, missä olit ja olit kuuntelemassa vai jonkun lehden kautta tai TV-ohjelman tai muistatko yhtään sitä tilannetta? Joo, siis mä, silloin kun mä lähdin tämän vanhemman marttyyreni työntekijän, kenttätyöntekijän mukaan sitten ensimmäisiä kertoja, Huotari Sepon mukaan, niin siinä sitten ihan perehdyin ja luin ja kuulin, ja kun olin tilaisuuksissa sitten hänen kanssaan, niin siinähän sitten pääsi ihan näkemään tämän tilanteen, mikä se oikeasti maailmalla on, niin aika hyvin sitten. Oliko se järkytys sinulle? Kyllä, kyllä, joo, ja sitten toisaalta sitten se ensin se, että kun näitä on näin paljon, että voiko niin kuin tavallinen ihminen tehdä yhtään mitään, kun se on niin valtava määrä ja näin. Ja sitten toisaalta taas tajus sen, että joo, kyllä me voidaan tehdä ja se ei ole turhaa. Se vaivan näkö, että se oikeasti auttaa heitä, niin sekin oli yllätys mulle. Ja sen pienenkin avun merkitys niin kun näkyi ihan selkeästi, että silläkin on valtavan suuri merkitys. Mitä sitten sanoisit sellaiselle ihmiselle, joka miettii näitä samoja kysymyksiä, että mitä tavallinen kristitty, tavallinen ihminen voi tehdä tämän suuren asian edessä? Joo, se on, niin kun, ensinnäkin mä haluaisin niin kun rohkaista siihen, että ei kannata niin kun vähätellä niitä omia eväitä, niitä tavallaan se pienen pojan eväitä, vaikka ne näyttää kuinka pieneltä, niin kun Jumala siunaa ne, niin sillä on oikeasti iso merkitys. Et joku, joka lähettää pienen kortin tai kirjeen, niin sillä voi olla aivan ratkaiseva merkitys jonkun vainotun elämässä. Tai joku pieni raha-apukin, niin se on suuri apu siellä. Jumala voi tehdä pienestä todella suurta. Kyllä, ja sitten myös tämä niin kuin tämä rukousapu ja rukoustuki, niin se on semmoinen, mikä täällä länsimaissa on niin kuin unohdettukin, just kun meillä on ollut valtavan hyviä aikoja, niin ei ole sillä tarvinnut ehkä niin kuin hirveästi niin kuin sen rukoustaistelussa olla omien niin kuin jokapäiväisten asioiden kanssa, niin sitten niin kuin huomata se uudestaan, että oikeasti Jumala kuulee rukouksia. Kyllä. Miten ihmiset seurakunnissa ovat ottaneet vastaan tämän sanoman, kun se on kuitenkin myös raskas asia? Niin mitä sanoisit siitä, miten sinut on otettu vastaan ja miten tämä sanoma on otettu seurakunnissa vastaan? Joo, oikeastaan kun mä mietin näitä kaikkia vuosia, niin mä en muista yhtäkään niin kuin negatiivista. Ja se on muuten itse asiassa nyt kun kysyit, niin kerta kaikkiaansa kaikki oikeastaan se, mitä mä muistan ja mitä on mieleen jäänyt, niin on pelkästään se positiivisesti. Ihmiset haluaa auttaa, ihmiset ottaa todella hyvin vastaan ja he ovat hyvin myötätuntoisia ja he ymmärtää, kun kertoo näistä, niin kyllä ihmiset yleensä haluaa auttaa ja tukea. Ja monesti varmaan sen havahtumisen kautta myös syttyy siihen, että
minä voin tehdä jotakin ja minä haluan tehdä jotakin, että me ollaan sisaria ja veljiä Kristuksessa. Kyllä. Joo, kyllä se on ihan sillä, että kun ihmiset saa tietää, niin kyllä ne monesti sitten niin kuin haluaa tehdä jotain. Ja jotkut jopa tuntuu, että joskus ylivoimiensakin tekee jotkut, että on todella paljon ihmisiä, jotka tekee tosi paljon sitten työtä vainottien hyväksi. No sinä, kun olet vuosien ajan nyt kuullut monenlaisia tarinoita ja monenlaisia ihmiskohtaloita tältä kentältä, niin onko sulle jäänyt joku erityinen tilanne tai henkilö mieleen? Joo, siis niitä on todella monta ja paljon niitä semmoisia koskettavia tarinoita. Ja voisin oikeastaan sanoa näin, että kuitenkin tähän aikaan, tähän tilanteeseen, kuitenkin mä haluaisin kertoa tai sanoa tästä Richard Wurmbrandin, hänestä, joka perusti järjestön, niin ihan sieltä ensivaiheilta, kun kaikki hengelliset johtajat kootaan yhteen Neuvostoliiton valtakoneiston eteen ja kaikkien pitäisi kumartaa tuota valtakoneistoa ja alistua sen hirmuvallan alle ja kaikkeen siihen, mitä se sitten vaatiikaan. Ja sitten yksi toisensa perästä näistä hengellisistä johtajista myöskin sitten taipuu tämän neuvostovallan edessä ja kumartaa sitä ja kehuu ja ylistää sitä. Richard Wurmbrandin vaimo Sabine kuuntelee tätä Richardin kanssa hiljaa. Ja Sabine kysyy Richardille, että kuinka sinä voit olla hiljaa, etkö sinä näe, että Kristusta pilkataan ja häväistään, etkö nouse ylös ja pyyhi Kristuksen kasvolta tuota häväistystä pois. Ja siihen Richard sitten vastaa, että jos minä nyt nousen ja puhun, niin ymmärrätkö, että sinulla ei ole enää miestä sen jälkeen. Ja siihen Sabine sitten sanoi, että en minä haluakaan pelkuria miehekseni. Ja niin sitten Richard Wurmbrand menee ja puhuu ja niinhän siinä käy, että hänet myöskin sitten vangitaan jonkun ajan päästä ja hän on joutunut 14 vuotta vankeudessa. Ja se, miksi mä halusin tämän nostaa tähän näin kaikkien näiden valtavan monien elämäntarinoiden niin kuin keskeltä, niin on se, että mä olen monta kertaa ajatellut, että me eletään hyvin samanlaisessa tilanteessa, missä tarvittaisiin rohkeutta ja semmoista lujuutta, suoraselkäisyyttä, nousta ylös, puolustaa vainottuja, vastustaa vääryyttä, tehdä oikeita ratkaisuja, pitää kiinni Jumalan sanasta, vaikka koko maailma ympäriltä kumartaisi epäjumalia ja kaiken maailman turhia hallitusvaltoja tai tämmöisiä näin, niin tarvittaisiin niitä, jotka kuitenkin uskaltaisi pysyä pystyssä ja avata suu silloin, kun on sen aika ja puolustaa jopa sitä heikkoa vainottua. Sillä oli kova hinta, mutta se kannatti. Se on kantanut paljon hedelmää vielä tähänkin päivän asti. Kyllä. Ja toi kohtaus, mistä kerroit, niin sehän on siinä Wurmbrand-elokuvassa, mikä on tässä talven ja kevään aikana kiertänyt eri seurakunnissa. Et sitä voi ottaa meihin marttyyrien ääneen yhteyttä. Ja mahdollisesti sitten taas kesän jälkeen, kun toivotaan, että tämä koronapandemia alkaa osoittaa hiipumisen merkkejä, niin voi sitten pyytää tämän elokuvan katsottavaksi seurakunnassa. Se on todella puhutteleva. Ja juuri tämä, myös tämä kohtaus, minkä tässä mainitsit. Sillä voi olla suuri hinta, että seisoo Kristuksen puolella, niin kuin monilla kristityillä ihan tänä päivänä eri puolilla maailmaa. He joutuvat maksamaan kovan hinnan siitä. Joo. Näillä kaikilla vainotuilla on ne tietyt niin kuin yhteiset piirteet kautta linjan, niin kuin, että he haluaa pitää kiinni Jumalan sanasta ja he eivät halua tinkiä siitä tuumaakaan. Ja sitten he tahtovat antaa anteeksi niille, jotka tekevät heitä vastaan ja sitten he haluavat evankelioida, kertoa Jeesuksesta innalla millä hyvänsä. Että siinä on ne erityispiirteet, mitkä niin kuin kerta toisensa jälkeen nousee esille näissä. Kyllä. Ja varmasti Jumala myös niissä tilanteissa, kun joutuu todella suuriin vaikeuksiin uskonsa tähden, niin varmasti myös pyhän henkensä kautta Jumala vahvistaa omiaan. Kyllä, kyllä. No tosiaan, kun sinä kierrät seurakunnissa puhumassa näistä asioista, niin sinä myös laulat ja soitat. Mitäs kaikkia vempeleitä osaat soittaa?
Mä en osaa soittaa mitään, oikein hyvin en osaa soittaa mitään, mutta pianoa soittelen ja sitten mä soitan suuta jonkun verran, mutta siinä sitten on, että mitään muuta oikeastaan en soita. Et on joskus soittanut haitaria ja viuluakin koittanut, mutta kyllä yleisön pyynnöstä on se lopettanut. Ai. Mutta ihan hyvin olet soittanut suuta ja soittanut pianoakin, kun olet myös levyttänyt, eikö niin? Joo, kyllä joskus on tullut levytettyä. Että. Onko niitä levyjä vielä saatavana jostain? No voi, ei onneksi varmaan hirveästi ole enää. Se tuli sen verran kiireellä silloin joskus tehtyä, että siinäkin oppi sen, että kerta kaikkiaan sitten kannattaa tehdä hyvin, yrittää tehdä hyvin ainakin sitten, kun tekee. Että. No, Joo. no ehkä voimme jäädä odottelemaan seuraavaa levyä. Joo, toivon mukaan joskus vielä olisi sillä, että pystyisi tekemään niin. Joo. Kyllä. Mites onko sulla mitään rukousaiheita, mitä haluaisit tähän loppuun jättää kuulijoille? Joo, siis kyllä mä ajattelen näin, että nyt kun meillä on nämä korona-asiat niin esillä, niin nyt varmasti niin kuin helpolla unohtuu sit vainotut. Ja ehkä olisi kuitenkin hyvä muistaa heitä, jotka elää hengenvaarassa joka päivä. Et me on vasta nyt törmätty tämmöiseen tilanteeseen, että ollaan pikkusen niin kuin joudutaan olemaan kodeissa ja pienen vaaran tai uhkan alla, mutta tuo maailmalla tuo kristittyjen tilanne, niin se on kuitenkin aivan toista luokkaa hirvittävyydessään, että siellä ihmiset joutuu olemaan valtavan uhan alla koko ajan. Niin edelleen erityisesti niin kuin tulee mieleen Nigerian kristityt vainotut siellä Pohjois-Nigeriassa. Toki kaikki muutkin. Ja seuraavaksi, taikka kakkosena sitten tuoda tämän maailman tämänhetkisen tilanteen, että saataisiin semmoinen armo, että löytyisi tai loppuisi tämä korona sitten, että päästäisiin tästä. Siinä on isoja rukousaiheita muistettavaksi ja muistetaan mekin ja muistetaan ja kehotetaan, että kuulijatkin muistaa näitä tärkeitä rukousaiheita. Kiitos oikein paljon haastattelusta, Petri Nuotio, ja toivotan oikein suurta siunausta sinulle, elämääsi ja työhösi ja siunausta sinne Keuruulle. Selvä. Kiitos tosi paljon myöskin siunausta. Me lanseerattiin Marttyyrien ääni podcastiin muutama viikko sitten uusi segmentti, jonka nimi on Äärimmäistä uhrautumista. Tämän segmentin tarkoitus on tulla aina säännöllisin väliajoin esille tässä Marttyyriäneni podcastissa, ja tällä hetkellä otetaan aina joka toiseen jaksoon uusi äärimmäistä uhrautumista story. Ja kuten sanottua, nämä kaikki storit perustuu kirjaan, jonka nimi on englanniksi Extreme Devotion, ja tämän on kustantanut Marttyyrien ääni USA. Tämä on kansainvälinen bestseller-kirja, tätä on myyty yli 1 000 000 kopiota tällä hetkellä, ja tätä on olemassa jo 36 eri kielelle. Ikävä kyllä tätä ei ole vielä suomen kielelle, mutta se ei meitä häiritse, vaan me sitten käännämme näitä storeja ja muutamme ne mukavasti tämmöiseksi äärimmäistä uhrautumista segmentiksi tähän Marttyyrien ääni podcastiin. Tämän kirjan sivuilla, tämän koko kirjan ideahan on siis se, että tässä on 365 päivälle aina tämmöinen päivä, hartaus, henkilö kautta story. Täällä on erilaisia henkilöitä ympäri maailmaa, eri vuosituhansilta jopa. Ja tämän kertaisessa jutussahan me mennäänkin sitten aika kauan ajassa taaksepäin. Joka tapauksessa tässä on aina tämmöinen story, raamatun paikka ja rohkaisun sana siihen liittyen. Ja tämä on tämmöiseksi päivähartauskirjaksi alun perin tarkoitettu. Kuitenkin nämä storit on niin ytimekkäitä ja puhuttelevia, että näistä me saadaan tosi mielenkiintoisia näkökulmia, kun me luetaan niitä ja otetaan esille niitä tässä podcastissa myös, niin sen takia äärimmäistä uhrautumista segmentti tulee aina joka toinen viikko mukaan Marttyyrien ääni podcastiin, kuten luvattua.
Nyt mennään tämänkertaiseen tarinaan, ja nämä ei ole siis mitään tarinoita siinä mielessä, että kerrotaan jotain tämmöisiä kuvitteellisia juttuja, vaan nämä on todellisia henkilöitä, ja nämä on historian faktoihin perustuvia nämä tilanteet. Viime kertainen äärimmäistä uhrautumista jakson segmenttihän tuli Turkista, ja tämänkertainen tulee sitten Pohjois-Afrikasta. Kerro heille, Timothy, huusi Maura Anellen miestään. Kerro kuvernöörille, minne kirjoitukset on piiloitettu. En kestä katsoa tätä enää kauemmin. Timothy ja Maura olivat Rooman Mauritanian provinssin asukkaita, ja he olivat ehtineet olla naimisissa vain muutaman viikon ajan ennen heidän pidättämistään. Maura oli kauhulla katsonut, kuinka sotilaat olivat polttaneet hänen miehensä silmät kuumalla teräksellä, jotta murtaisivat tämän tahdon. Roikkuen pää alespäin painot kaulassaan kiinnitettynä kuvernööri Arjanuksen käskystä, Timothy odotti, että häneltä otettaisiin suukapula pois, jotta hän voisi puhua. Pelko, jota hän tunsi pidätyshetkellä, oli poissa, ja tilalla oli Jumalan antama rauha. Sen sijaan, että hän olisi kieltänyt uskonsa ja paljastanut seurakunnan kirjoitusten sijainnit, kuten sotilaat olettivat, hän sanoi nuorelle vaimolleen näin: älä anna rakkautesi minua kohtaan mennä sen edelle, että rakastat Kristusta. Näin hän vahvisti halunsa kuolla vapahtajan kunniaksi. Nähdessään miehensä rohkeuden, Mauran oma usko vahvistui. Kuvernööri Arrianus, joka oli raivoissaan Timothyn valinnasta, päätti murtaa Mauran rohkeuden. Hän tuomitsi Mauran vankeuteen ja kovimpiin roomalaisiin kidutustoimenpiteisiin. Kuitenkaan hän ei murtunut, hän ei suostunut kieltämään Kristusta. Kun molemmat olivat joutuneet kokemaan sanon kuvaamatonta kärsimystä, niin lopulta Timothy ja Maura ristiinnaulittiin vierekkäin kuvernöörin käskystä. Tämä storihan tulee hyvin pitkältä ajalta, melkein 2000 vuoden takaa, ei aivan, mutta kuitenkin hyvin kauan sitten, ja tämä Mauritanian provinssi oli alue, jossa oli kristittyjä sitten jo paljon, ja kuitenkin tässä provinssissa kristittyjen vaino oli ilmeistä, ja loppuhan on sitten historiaa. Tämä on tosi puhutteleva tämä Timothyn ja Mauran kertomus sieltä vuosituhansien takaa, missä he näyttää todella esimerkillänsä sitä, mitä on hinnan maksaminen siitä, että halutaan seurata Kristusta. Tämä äärimmäistä uhrautumista kirja, josta nämä kaikki storit on peräisin, niin se on tosi raju toi kirja sen takia, että siinä oikeasti tuodaan esille ihmisiä ja tilanteita, jossa aivan niin kuin oikeasti maksetaan kovaa hintaa siitä, että seurataan Kristusta. Ja kyllä me tarvitaan aika ajoin sitä, me kristityt täällä Suomessakin, että me kuullaan, mitä Kristuksen seuraaminen maksaa ja voi maksaa. Me ei koskaan tiedetä, kenellä meistä se joskus tulee eteen. Totta kai me toivotaan, että me saataisiin elää rauhassa toimittaa omia töitämme, niin kuin siellä Raamattu Uudessa testamentissa opettaa. Mutta kuitenkin se, että me voitaisiin olla sisäisesti niin Kristuksen hengellä täytettyjä ja hänen sanallaan kyllästettyjä, että me saataisiin siinä hetkenä, kun tulee tämä koetuksen hetki, niin me saataisiin olla kestäviä. Ja me ymmärretään, että kun näitä luetaan, niin inhimillisesti ei kukaan meistä kestäisi noissa, mutta Jumala on sanassaan luvannut meille erityisen avun ja voiman tollaisiin hetkiin. Ja on mahtava rukoilla Jumalaa, joka antaa avun tänäkin päivänä miljoonille ja miljoonille vainotuille kristityille ympäri maailmaa. Kiitetään tästä kaikesta elävää Jumalaa. Ja nyt mennään sitten kuuntelemaan hieman tulevia ohjelmia ja tiedotteita. Tule mukaan Marttyyrien ääni -toimintaan. Tilaa ilmainen lehtemme numerosta 040 55 22 309 tai sähköpostitse osoitteesta info@vomfinland.fi. Voit osallistua vainotun seurakunnan tukemiseen rukouksen kautta, tukemalla projekteja taloudellisesti, kirjoittamalla Uskonsa tähden -vangituille ja osallistumalla vetoomustoimintaan. Karanteeniaikana on tullut huomattua, että kirjat, jotka on välillä vähän liikaa kasvattanut pölyä päällensä kirjahyllyn säilyttävänä, niin nyt on tullut otettua monet sellaiset kirjat jo käteen, ja on paljon ollut enemmän aikaa lukea sattuneesta syystä.
No kirjat on mun mielestä semmoinen alue kristityn elämässä noin yleisestikin, että sanotaan näin, että tunnen monia, jotka ovat sanoneet, että no mä en ole mikään lukuihminen. Ja tiedän, että on monia ihmisiä, jotka ei ole mitään tällaisia erityisen kovia lukuihmisiä, mutta joka tapauksessa selvä on se, että kun ihminen tulee uskoon Kristukseen Jeesukseen, niin hänestä tulee lukuihminen. Vaikka teoriassa Raamatun sanaa voikin kuunnella jonkun äänitteen kautta tai jonkun ääniraamatun kautta, niin lähtökohtaisesti sinusta on tultava ainakin vähän lukuihminen, että Jumalan sana menee tonne sisuksiin lukemalla. Ja olit lukuihminen tai et, niin tämä aika on enemmän kuin parempaa ottaa selvää tästä, että ootko lukuihminen vai et. Mä aina ajattelin, että mä en ole lukuihminen, kunnes äitini osti minulle erään kirjan, kun mä olin 17-vuotias ja mä huomasin, että mä oon itse asiassa aika kova lukuihminen. Suosittelen samaa testiä itselle, se ei selviä millään muulla kuin lukemalla kirjoja, ja kyllä sen sitten nopeasti huomaa, kuinka kirjat sitten innostaa tai ei innosta. Joka tapauksessa monet meistä on lukuihmisiä, ja marttyyrien äänikin pitää vainottuihin kristittyihin liittyvää kirjallisuutta myytävänä täällä nettisivuilla. Ja nyt on hyvä ottaa huomioon, että me ollaan tehty tämmöinen kampanja-aika, jossa me myydään määrätyllä tavalla halvemmalla ja myöskin ilman postikuluja määrättyjä kirjoja täällä meidän nettisivullamme. Ja sähän löydät nämä kaikki samat, mitä mä tässä kohta luettelen sulle, niin www.marttyyrienaani.fi nettisivulta. Joten mikäli menee jotain ohi, niin menet vaan sinne meidän nettisivuille ja klikkaat auki sieltä kohdan kauppa, niin löydät kaiken tämän saman, mistä nyt tässä sulle puhun. Tässä on, meillä on kaksi tämmöistä mielenkiintoista kirjaa, Totuus jihadista, ja sitten on toinen kirja nimeltään Taistelin Arafatin joukoissa, PLO:n tarkka-ampujan tie uuteen elämään, todella mielenkiintoisia kirjoja. Itsessään nämä kirjat, Totuus jihadista 10€, Taistelin Arafatin joukoissa 18€, mutta nyt me tehdään kevään tarjouspaketti niin, että se on 25€ molemmat kirjat ilman postikuluja. Eli kannattaa laittaa nyt tilaukseen ja huomioida tämä tarjous, sillä pääset sitten erittäin hyvien kirjojen lukukokemukseen käsiksi, ja nämä löytyy todella täältä nettisivuilta. Sitten mä oon monesti täällä kyllä pitänyt esillä tätä kirjaa, joka on mun omaan elämään paljon vaikuttanut, ja tekisi mieleen sanoa, että en tiedä kauhean montaa kristittyä, jotka tämän kirjan on lukenut, niin että se ei olisi vaikuttanut heidän elämään, mutta Richard Wurmbrandista kertova kirja Wurmbrand, kidutettu Kristuksen tähden koko tarina. Tähän on ihan uunituore julkaisu, alle puoli vuotta sitten tämä kirja on julkaistu. Ja nyt tämä on todellakin suomen kielellä Marttyyrien ääni ry:n kustantamana. Ja tämän Wurmbrand-kirjan saa nyt kampanjan ajan tilattua hintaan 28€ ilman postikuluja. Ilman postikuluja, eli saat sen kotiisi toimitettuna ilman postikuluja. Suosittelen suuresti tämän kirjan lukemista. Tämä on kyllä semmoinen must-kirja, joka pitäisi kyllä jokaisen kristityn mielestäni lukea. Se on kyllä niin voimallinen ja puhutteleva kirja. Sitten täällä on monia kirjoja, voit käydä tutustumassa näihin tarkemmin, mutta yksi kirja, mikä on mulle henkilökohtaisesti ollut tosi hyödyllinen kirja. Ensinnäkin se kirja on niin loistavasti kirjoitettu, ja se on Elämänkerta. Itse rakastan Elämänkerta-kirjoja, etsin niitä aina, uusia ja vanhoja. Niin tämä Elämänkertakirja on todella mielenkiintoinen, ja sen lisäksi tämä Elämänkertakirja on tietyllä tavalla apologeettinen, eli ottaa esille kristinuskon totuuskysymyksiin liittyviä seikkoja, että onko kristinusko oikeasti luotettavaa, ja voiko Jumalan sanaa mitenkä luottaa, ja miten näistä tulisi ajatella historiallisesti, ja sitten otetaan kontrastina siihen samaan pakettiin islam. Että no, mikä uskonto islam oikein on, mitä siitä pitäisi ajatella, mitä muslimit väittää oman uskontonsa ikään kuin totuudesta tai millä he perustelee vaikka sen, että islam olisi totta. Ja tästä aiheesta pääset lukemaan, kun luet Nabil Qureshin kirjoittaman kirjan Etsin Allah ja löysin Jeesuksen. Tämä on nyt vain 10€ hinnalla myynnissä Marttyyrien äänen nettikaupassa. Suosittelen ehdottomasti tilaamaan tämän kirjan. Tilaatta kirja, luetta kirja huolella, koska sä saadat niin paljon tietoa tässä. Ja mä oon itse lukenut monia apologeettisia kirjoja ja pystyn sanomaan, että kaikki apologeettiset kirjat eivät välttämättä ole hyviä apologeettisia kirjoja. Tämä on hyvä apologeettinen kirja, mutta tämä on hyvä elämänkertakin jo pelkästään.
Tämän kirjan saat todella 10 euron hinnalla tilattua täältä meidän nettikaupasta, ja tämä kirja ei kyllä varmasti jätä kylmäksi. Toi on loistava kirja siinä, että jos sulla on ihmisiä sun ympärillä, jotka on kiinnostunut islamista tai on muslimeja, suosittelen, että tilaa vaikka muutama kappale ja anna ihmiselle, koska toi on niin voimakas todistus Kristuksesta tuo kirja. Joten ehdottomasti kannattaa ottaa tämä kirja lukuun. No sitten tue eturintaman työntekijää on tämmöinen teema, jota me ollaan aina väläytelty aika ajoin Marttyyrien ääni -podcastissa, ja luen tämmöisen kortin, jota me jaetaan meidän teematilaisuuksissa. Tässä kortissa on tämmöinen kansi, jossa kaksi miestä jossain savannilla lukee Raamattua yhdessä, ja tässä lukee isolla, että tue eturintaman työntekijää. Ja kun tämän kortin kääntää väärinpäin, niin täältä sitten löytyy teksti, jossa kerrotaan näin. Marttyyrien ääni -järjestöt tukevat yli 30 000 eturintaman työntekijää, jotka toimivat vihamielisillä alueilla eri puolilla maailmaa. Nämä iältään 20-80-vuotiaat naiset ja miehet tekevät työtä Jumalan valtakunnan hyväksi. Paljastumisen seuraukset voivat olla vakavia. Vaaroja uhmaten he jatkavat sinnikkäästi Jumalan palvelemista jopa niin, että heidän vainoajansakin kääntyvät kristityiksi. Eturintaman työntekijät tarvitsevat rukouksiamme ja tukeamme. Haluatko tukea yhtä eturintaman työntekijää niin, että rukoilisit hänen puolestaan päivittäin vuoden ajan? Vuoden jälkeen voit saada uuden eturintaman työntekijän, jonka puolesta rukoilla. Vuosittain vaihtuva rukouskohde mahdollistaa sen, että voit rukoilla useiden eri maassa työskentelevien työntekijöiden puolesta. Ilmoittaudu sähköpostitse tai puhelimitse eturintaman työntekijän tukijaksi. Lähetämme sinulle postitse kortin työntekijästä, jonka työtä ja muiden kyseisen maan eturintaman työntekijöiden työtä voit tukea rukouksin vuoden ajan. Halutessasi voit myös lahjoittaa eturintaman työntekijät rahastoomme, jonka kautta eturintamassa palvelevat saavat tukea tarpeisiinsa. Todella tärkeä kohde tämä tue eturintaman työntekijää. Ja nyt kun meillä on vähän hiljaisempaa tämä meidän arkemme tämän koronaviruskaranteenin johdosta, niin tämmöinen rukoustyö on enemmän kuin mahdollista ja tarpeellista. Eli tuo eturintaman työntekijä on tämmöinen tärkeä teema, jota halutaan esillä pitää. Sitten katsastetaan vielä viikolla eteenpäin meidän tulevia tilanteita. Eli 17. päivä tänään, eli 17. päivä huhtikuuta kello 18 alkaa suora lähetys Marttyyrien äänen rukousilta Facebookissa. Ja täällä pääset tulemaan sitten mukaan vainottujen kristittyjen puolesta rukoilemiseen, vainottujen kristittyjen puolesta, jotka siellä eturintamassa työtä tekee. Rukoukseen ovat johdattamassa Lasse Ripatti, Hannu Lahtinen ja Ilpo Jokimäki, eli tällä tavalla sitten hyödynnetään tätä Facebookin sosiaalista mediaa. Ihmiskaupan uhreista lähetystyöhön radio-ohjelma Radio Dayllä huomenna, eli kello 15.00. huomenna 18. päivä huhtikuuta. Tässä on pohjoiskorealainen rouva C, joka on joutunut ihmiskauppiaiden käsiin, ja hän on tullut myytyksi Kiinaan vaimoksi köyhälle maaseudulle, mutta Jumala sitten tarttui tämän naisen elämään erikoisella tavalla. Ja tämä radio-ohjelma on kuunneltavissa huomenna kello 15 Radio Dayn taajuuksilta. Mitä Wurmbrandin opetuksista jäi mieleen? Marttyyrien matkassa -ohjelma Radio Patmoksella 21. päivä huhtikuuta 18.15. Eli Radio Patmokselta ensi viikon puolella meillä tulee tämmöinen radio-ohjelma. Ja tässä radio-ohjelmassa Kristiinan kaupungin kirkkoherra Martti Toivonen kertoo, kun hän on tavannut Richard Wurmbrandin. Ja silloin kun Richard Wurmbrand on täällä 70-luvulla Suomessa ollut, niin Juhani Huotari on sitten Martin kanssa äänessä tässä radio-ohjelmassa. Tasan viikon päästä perjantaina 24. päivä huhtikuuta 21.15 tulee Marttyyrien äänen TV-ohjelma Telkkari Seiskasta Indonesian kahdet kasvot -nimellä. Tässä on meidän toiminnanjohtaja Hannu Lahtinen vieraana ja kerrotaan, että Indonesia tunnetaan Suomessa paratiisimaisena maana, jossa on ystävällisiä ihmisiä ja herkullista ruokaa. Indonesia on myös maailman värikkäin maa ja se on maailman suurin muslimienemmistöinen valtio.
tietyillä alueilla on vahvaa vastustusta kristinuskoa kohtaan. Marttyyrien äänen toiminnanjohtaja Hannu Lahtinen kertoo eturintaman evankelistojen työstä Indonesiassa perjantaina ja kello 21.15. Tässä on puristettu kovaan pakettiin kirjoista ja eturintaman työntekijöistä ja tulevista tilanteista, tapahtumista ja ohjelmista, joten tässä on takuulla nyt sitten sulattelemista tämän podcastin jälkeen, kun tämä jakso saadaan päätökseen. Ja mikä onkaan nyt sitten sopivampaa kuin päättää tämä jakso näihin tunnelmiin. Kiitetään marttyyrien puolesta kaikkia teitä, jotka olette mahtavalla tavalla osallistuneet vainotun seurakunnan auttamiseen rukouksin, rahallisin lahjoin ja osallistumalla marttyyrien äänen toimintaan. Kaikesta me kiitetään elävää Jumalaa ja annetaan myöskin tunnustus monille ihmisille, jotka vaivaa näkee tässä tärkeässä työssä. Nyt toivotan alkavaan viikonloppuun Jumalan runsaasta siunausta ja ensi viikon perjantaina taas ollaan äänessä. Kerro marttyyrien äänen toiminnasta omassa seurakunnassasi ja kutsu työntekijämme puhumaan seurakuntaasi tai rukouspiiriin. Ota yhteyttä numeroon 040 55 22 309 tai sähköpostitse info@vomfinland.fi.